Olisiko tää paras sähköpyörä alle 2500 eurolla? Saako sille rahalle oikeasti vastinetta? Ja minkälainen tää pyörä on kasata? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita tänne YouTubeen. Laita kanava tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköhärveleihin ja tässä videossa vastaan juurikin noihin kysymyksiin ja kerron mun ensifiilikset Buy Best Gearin lähettämästä Lankeleysi RX 800 Plus sähköpyörästä. Aloitetaan tuosta ulkonäöstä, eli tää on mun mielestä ehkä ensimmäinen Kiina-sähköpyörä, joka on erityisesti ulkonäkönsä ja laadun perusteella muistuttaa ehkä eniten noita kivijalkaliikkeissä esiintyviä sähköpyöriä. Toki tuttuun tapaan rutkasti enemmän tehoa, akkukapasiteettia ja tietenkin paljon halvemmalla hinnalla. Tässä on siis tämmönen low step runko ja se oikeastaan on yllättävän kiva, mutta sitä ei välttämättä osaa ehkä niin arvostaa, jos sä et nouse sun pyörän päältä usein. Ja mulla on ollut semmonen duuni, missä mä oon noussut mun pyörän päältä jopa yli 40 kertaa päivässä. Ja siinä vaiheessa, kun sä mietit, että se on sun 39. kerta, teet sen korkean nousuliikkeen, niin ehdottomasti tämmönen low step runko itse asiassa tuo todella mukavaa tunnetta siihen. Ja se tekee tosta ehkä tämän pyörän lähestymisestä jotenkin vähän helpompaa. Ja varsinkin jos sulla on jotain polvivaivoja tai jotain muut semmoista, niin tämmönen low step runko tekee ihan mielettömän ison edun siihen. Ja sitten kun puhutaan ylipäätänsä tästä ajoasennosta, niin mulla on itse asiassa penkki nyt asetettu aika alas. Ja mä sanoisin, että tää sopii yleensä 170-185 cm kuskeille. Syy, miksi mulla on penkki tässä näin alhaalla, niin on se, että mä yleensä tykkään enemmän tämmöisestä cruisailu-asennosta. Eli tässähän mulla on niinku selkä nimenomaan suorassa ja mulla on kädet tälleen rennosti tässä. Mutta jos mä haluan enemmän niinku lähteä nimenomaan maastoon ajamaan ja mä haluan semmoista hyökkäävämpää asentoa, niin silloin mä voin nostaa kyllä tätä penkkiä ehdottomasti, koska nyt tää taitaa olla itse asiassa alimmassa asennossa, mihin tää menee. Nyt kun kerran puhutaan rungosta, niin voidaan puhua samalla tämän pyörän kantavuudesta. Eli tää jaksaa kantaa 200 kilogrammaa yhteensä, mikä on oikeesti ihan sikana. Jos sä painaisit vaikka 150 kilogrammaa, niin sä voisit jopa sen päälle vielä laittaa tänne tarakkaan 50 kilogrammaa tavaraa vielä mukaan. Ja itse asiassa tässähän on oikeesti ihan upea tarakka vakiona asennettuna. Eli toi on tosi leveä, sä saat tosi helposti siihen laukut kiinni, sieltä löytyy jopa pari ruuvikin paikkaa, niin sä voit esimerkiksi laittaa sinne korin tai jotain muutakin pysyvämpää ratkaisua kiinni, jos sä haluat. Itse asiassa tässä tarakassa on myös integroitu valo, eli se itse asiassa ottaa suoraan tuolta akulta sen sähkön. Ja jos me käännetään tää pyörä ympäri, niin täältä löytyy 780 lumenin etuvalo. Tässä voi säätää myös tuota korkeutta ja kulmaa, että mihin sä haluat sen säätää, että se haikkaise vastaan tulijoita. Tähän etuvaloon on kans integroitu 95 desibelin torvi, mutta se ei ole kohdistettu silleen niinku eteenpäin, joten se ei ole ehkä ihan niin vahva kuin 95 desibeliä. Etuvalon alta me nähdäänkin, että täällä on tämmöiset kovamuovista valmistetut lokasuojat ja ne löytyy myös tuolta takaakin. Ei sitten vedet, loskat, mudat lennä sit sun päälle. Joten se on tosi kiva, että tää tuntuu hyvinkin valmiilta paketilta. Varsinkin kun tuolla tulee vielä jalkakin mukana. Tämän pyörän akku on sijoitettu tänne runkoon ja se on itse asiassa 48 voltin 20 ampeeritunnin akku. Ja se on valmistettu Samsungin 21700 kennoista. Jos sä haluat oppia vähän lisää noista akuista ja kennoista, niin mä oon tehnyt niistä videon. Käy klikkaamassa tuolta oikeasta ylänurkasta. Minkälaista toimintasädettä me voitaisiin ehkä olettaa täältä sähköpyörältä noinkin isolla akulla? Eli toi on 936 wattituntia. Tää on vähän se ongelma. Sähköpyörissä vaikuttaa toimintasäteeseen ihan hirveän monet asiat. Esimerkiksi kuinka paljon sä haluat polkea siinä ajon mukana, sun paino, ajoympäristö, tuuli, kuinka kylmä on ja se lista vaan jatkuu oikeesti. Et tässä nyt tiivistetysti arviointi tästä toimintasäteestä. Eli 25 kilometrin tuntinopeudella aktiivisella polkemisella sä saat jopa 115 kilometriä toimintasädettä. Mutta
valitettavasti tässä pyörässä noin välitykset nimenomaan vähän ehkä jää siihen, että sä pystyt kyllä vielä polkeen noin 32-35 kilometriä tunnissa, mutta sen jälkeen mun mielestä se polkeminen menee ehkä vähän liian nopeaksi ja mun mielestä se ei ole enää kovinkaan realistista ajatella, että sä poljat hirveän pitkiä matkoja sellaisella polkunopeudella. Mutta koska meillä on toi kaasukahva tuolla, luonnollisesti osa teistä varmaan miettii, että no minkälaisia toimintasäteitä me sillä sit saadaan, niin jos sä ajat pelkästään kaasukahvalla 25 kilometriä keskinopeudella, se on noin 75 kilometriä. Ja kaasupohjassa ilman polkemista, niin keskinopeudella 45 kilometriä tunnissa, niin toimintasääte tippuu noin 40 kilometrin paikkeille, mahdollisesti ehkä vähän allekin. Tässä sähköpyörästä löytyy 1000 wattin alennusvaihteellinen moottori, joka tarjoilee meille semmoisen noin 80 Nm vääntöä. Tällä pääsee ihan oikeasti kaikki mäet kyllä ylös, ihan ilman polkemistakin. Ja jos sua kiinnostaa vähän, että miten tuommoista alennusvaihteellista moottoria huolletaan, niin itse asiassa siitäkin multa löytyy video, joten käy klikkaamassa se tuolta. Ja sitten on tää vaihteisto. Eli tää on ihan tämmöistä perus Shimanoa ja siinä me nähdäänkin, että tää on nyt ensimmäinen paikka, missä tässä sähköpyörässä on säästetty. Koska hupivääntö tulee suoraan tänne renkaalle, eikä sen vaihteiston kautta, kuten esimerkiksi keskiömoottorisissa sähköpyörissä, niin sen takia me voidaan tavallaan säästää nimenomaan tuossa vaihteistossa. Tämänkin pyörän kanssa, että silloin kun toi vaihteisto sitten kuluu tai on vaihdon tarpeessa, niin sä voit ehkä harkita sitten jonkun kalliimman ostoa tilalle, jos sä vähän sitä jäät kaipailemaan. Niin, ja muistutus tosiaan, että sähköpyörissä erityisesti, niin ei sillä vaihteiden määrällä ole niin merkitystä, vaan enemmänkin se välitykset, koska työn tekee kuitenkin se sähkömoottori. Jarrut on hyvää ja luotettavaa Dyu-Islandia, mitä onkin nyt näkynyt näissä yleistyvissä määrin Kiinan sähköpyörissä. Eli tää RX800 on varistettu 180 mm levyillä ja hydraulisilla jarruilla. Ja nää kyllä pysäyttää oikeasti tämän pyörän hyvinkin ripeästi. Nyt tälleen talvella ei nyt ihan hirveästi pääse mitään jarrutustestejä tekemään, koska täällä on lunta. Mutta se on tosi siistiä, eli noissa kahvoissa voi säätää, että missä vaiheessa tavallaan se jarrujen purenta tapahtuu, mikä on oikeasti hyvä ominaisuus, mitä itse asiassa näkee valitettavankin harvoin, jopa vähän kalliimmassakin sähköpyörissä. Ja nuo jarrut on helppo ilmata, jos miettii sitä niinku huollon kannalta. Nämä renkaat on 20 tuuman kokoiset ja 4 tuumaa leveät. Nämä on Kendan kumeilla varustettu. Ja näissä on oikeasti aika paljon parempaa kuviota, mitä ehkä noissa muissa sähköpyörissä on näkynyt, varsinkin noissa halvemmissa. Joten se on ihan kiva, että näkyy myös tässä kumin laadussakin se, että mihin on panostettu. Pitoa kyllä näissä ehdottomasti tuntuu olevan tosi hyvin, mutta ehkä tämmöisellä niinku pienemmällä rengaskoolla niinku voi tulla jotain haasteita tuolla juurakkoisessa ympäristössä. Mä oon kyllä yleensä pärjännyt siellä, että vähän vaan sit lisää kaasua ja sit se pomppii niitten yli, mutta jos miettii, että lähtee vertaamaan tätä vaikka esimerkiksi johonkin 29 tuumaseen renkaaseen, niin onhan ne aika eri luokkaa. Mut musta tuntuu kyllä, että tää soveltuu nimenomaan ehkä paremmin poluille, missä pääsee enemmän ehkä nauttimaan, että semmosia keskivaativia polkuja, mut sitten ehkä semmoset haastavimmat juurakkoreitit nimenomaan, niin on ehkä tälle vähän liikaa. Ja siinä saattaa olla vähän semmoista turhankin rajua meininkiä, niin mä en halua, että teille käy kuitenkaan mitään. Sitten viimeisimpänä on jousitus, missä ehkä näkyy eniten, että missä tässä sähköpyörässä on oikeasti lähdetty panostamaan. Eli edestä löytyy 120 mm säädettävä jousitus, ja täältä keskeltä löytyy itse asiassa DNM:n 38 RC ilmajousi. Ja itse asiassa mun ekassa nopeassa sähköpyörässä ja Surronissa on kans käytetty DNM-jousitusta. Joten ajofiilis nyt tämän jousituksen kanssa on oikeesti ollut hyvinkin miellyttävä. Tää keskijousitus on ihan uskomattoman hyvä. Toki just nyt tälleen sateli 10 senttimetriä lunta eilen, niin mä en nyt pääse metsään oikein tätä vielä testaamaan ja tuolla on polut kaikki ihan jäässä. Joten odotellaan nyt vielä vähän aikaa ja päästään sitten vähän testailemaan tätä vielä tarkemmin, mutta ainakin nyt tälleen kaupunkiolosuhteissa ja vähän täällä maaseudullakin kun kävin ajelemassa, niin tää tuntuu mielettömän hyvältä oikeesti. Joten vastaus kysymykseen, että saako tällä sähköpyörällä rahoille vastinetta, niin
ihan ehdottomasti. Tää menee varmasti mun johonkin top 3 sähköpyöriin, mitä mä oon ikinä itse asiassa testannut, varsinkin nimenomaan ottaen huomioon tän hinta-laatusuhteen. Lankeleisi muutenkin on ollut näissä Kiinan sähköpyörissä ehkä se kaikista luotettavin. Niillä on parhaimmat runkotakuut ja kaikki muutkin. Asiakaspalvelu yleensä oituu aina hyvin. Varsinkin jos sä ostat sen BuyBest-kieriltä, niin sä voit käyttää sitä mun koodia BBG Bossmanatti, niin sä saat tän itse asiassa vielä alennettuun hintaan. Joten käy hyödyntämässä sitä. Kyllä tää jättää mulle semmoisen fiiliksen, että mä toivon, että Kiinan sähköpyörät on menossa nimenomaan vähän tähän suuntaan ja alettaisiin ehkä saamaan enemmän tämmöistä sähköpyörää, missä on niinku parempaa jousitusta, parempaa ulkonäköä ja vielä onko tää paras sähköpyörä alle 2500 eurolla, niin kyllä mä sanoisin, että on, koska mä oon testannut yli 200 erilaista sähköpyörää ja niiden kokemusten perusteella niin kyllä se vastaus on aika selkeä. Mutta uusia videoita tulossa, joten laita kanavaa tilaukseen tukemalla kahvikupin verran kuukaudessa. Pääset myös tukemaan tätä mun kanavaa ihan suoraan. Sitten unboxauksen vuoro. Pahvi on liimattu ja niiteillä kiinni, joten se oli ehkä vähän turhauttavaa avata. Mä osaan kyllä arvostaa, kun asiat on hyvin paketoitu, mutta ehkä tähän nyt menee vähän liiallisuuksen puolelle, että Lankeleisi saisi kyllä lopettaa tänne liiman käytön tässä paketoinnissa. Vihdoin pääsee pyörään käsiksi, eli nostetaan se ulos laatikosta. Tässä vaiheessa mä jäinkin jo ihastelemaan tuota rungon väriä, vaikka suurin osa siitä olikin vielä piilossa. Tää on siis mun ihan aito reaktio tähän väriin. Laatikossa oli vielä 2 tämmöistä pienempää pahvilootaa. Ensimmäisen sisällä on tää tyylikäs etuvalo, ja tän voi jättää asentamatta, jos et tosiaan tykkää tästä ulkonäöstä. Toisessa laatikossa on kaikki tarvikkeet, lukko, jalkapumppu, 6-jokolaavainsetti, ruuvimeisseli, 15 mm kiintolenkkiavain, brittiadapteri laturiin, polkimet, ohjekirja ja viimeiseksi 3 amperin laturi. Vähän isomman puoleinen, mutta tää on täysin passiivisesti jäädytetty, joten ei tää pidä mitään ääntä kun se lataa. Näiden jälkeen päästään mun mieluisimpaan hommaan eli nippusiteiden ja suojien poistoon. Sitten voidaan kääntää stemmi, kun löysitään nämä 2 ruuvia. Mustan tupin alla on myös 1 ruuvi, mikä täytyy kiristää, kun stemmi on suorassa, jonka jälkeen voit kiristää ne 2 ruuvia takaisin. Jotta saadaan ohjaustanko paikoilleen, tulee ensin irrottaa nämä 4 ruuvia. Tässä vaiheessa voit jo halutessasi katsoa tangolle sopivaa kulmaa, mutta voit myös säätää sitä tarkemmin vaikka ensimmäisen ajon aikana. Kiristä juuri irrottamasi 4 ruuvia takaisin tähtimäisessä järjestyksessä, varmistaen, että tanko kiristyy tasapuolisesti. Irrota viimeiset suojat pois, jotta eturenkaan akseli lähtee helposti. Kannattaa pyörä joko kääntää väärinpäin tai kyljelleen, kuten mä itse tässä teen. Aseta rengas paikoilleen. Laita läpiakseli renkaan akselin läpi ja kiristä se huolellisesti. Etuvalosta täytyy irrottaa sivussa olevat kiristysruuvit, jotta saat sen asennettua paikoilleen. Huomasin, että valo kiinnittyy parhaiten, kun asennat sen mahdollisimman alas jättäen johdolle enemmän tilaa. Kiristää irrottamasi ruuvit takaisin. Mulla meni pieni hetki, että mä löysin, että missä se etuvalon liitäntä on, eli se sijaitsee johtosukan alaosassa. Kiinnitä liittimet ja piilota ne takas sukan sisään. Kiinnitä polkimet. Ja viimeisenä etulokasuojan ruuvauspaikoilleen. Tähän tarvitset esimerkiksi 10 mm kiintolenkkiavaimen. Bro, kyllä mä sanon. Auto. Bro.